että se täytyy lähteä ruiskuttaa. No niin, nyt on tällainen kaunis aurinkoinen aamu ja sä oot ollut ilmeisesti tosiaan joissa liikenteessä. Joo, kyllä tässä oli itse asiassa tätä kuminaa ruiskuttamassa ja parin tunnin yöunilla mentiin, mutta tuli tehtyä. Ja kun tää pitää ruiskuttaa ennen aamu 6, niin siinä oli niin kuin aikamääreet. Joo, ettei vaan pörjäiset ehdi tänne pellolle, ettei ne kuole sit siihen ruiskutukseen. Aivan, eli sä teit nyt minkä ruiskutuksen? Tuholaisruiskutuksen, mihinkä laitettiin juolavehnäainetta joukkoon ja sitten hiveniä. Joo. Kasvusto näyttää todella hyvälle, siis paljonko sä arvioisit, että tästä tulisi satoa? Joo, sehän riippuu nyt ihan tämän kuminan kukinnasta, että kuinka tämä onnistuu, mutta jos kaikki menee nappiin, niin en mä nyt mitenkään mahdottomana pitäisi, etteikö mentäisi niin kuin yli 2 tonniinkin. Joo. Mutta sitten jos kukinta epäonnistuu, niin sitten voidaan puhua vain muutamista sadoistakin kiloista, mutta sen näyttää aika. Mutta tällä hetkellä tosiaan niin näyttää hyvältä ja mä oon tässä kylvänyt tämän erikoisesti niin kuin tiheämmällä siemenmäärällä tai isommalla siemenmäärällä kuin mitä normaalisti kylvetään. Et mä oon sitä nyt kokeillut tässä lähivuosina. Just, paljon tässä on käytetty? Tässä on 35 kiloa siementä, kun aikaisemmat ohjeet on ollut 17 kiloa ja 20 kiloa korkeintaan. Just. Ja mulla on sieltä tiettyjä omia niin kuin ajatuksia, että miten isommallakin siemenmäärällä voidaan kylvää. Siinähän on normaalisti se ongelma, että se saattaa olla, että se ei kuki ollenkaan niin kuin tässä satovuonna, jos se kylvetään liian isolla siemenmäärällä ja liian pienellä lannoitteella, mutta lannoitteessa tässä ei ole nyt säästelty. Jos nyt kaikki menee nappiin, niin ensi vuonna otetaan toinen sato tästä ja sitten jos ei mene nappiin ja jos tämä täytyy tänä vuonna päättää, niin mä laitan syysviljaa tähän päälle. Tämä on hyvä esikasvi syysviljalla. Joo, porkkanamainen juuri. Niin. Joo. Ja se pitää vielä kyllä sanoa, että pasvihan voisi tietysti panostaa myöskin kuminan kasvinsuojeluun, että kuminalle ei ole pasvilla oikein kasvinsuojeluaineita. Joo, kiitos vinkistä. Täydytään kartoittaa asiaa. Joo, kyllä. Me ollaan siellä samalla syysvehnälohkolla kuin aiemmin ja kasvusto on nyt tosi tasainen ja kehittynyt, mutta mitä tässä on? Joo, ei ole syysvehnää enää tällä kertaa. Että tässä nyt tällä hetkellä sellainen uusi ohralajike kuin Conan. Ja sitten täällä on lisäksi niin valkoapila kasvaa kerääjäkasvina täällä alla. Ja mä oon nyt antanut tähän rikkakäsittelyn ja mä oon koittanut säästellä niin kuin siinä tätä valkoapilaa, että se säästyisi. Ja sitten on saanut lisäksi Medaxmaxia tautiainetta ja sitten hiveniä siinä samassa yhteydessä. Joo, se kuulostaa erittäin pätevälle, että Medaxi tässä aikaisessa vaiheessa, niin se tosiaan tasaa pääverson ja sivuversojen kehitystä ja vahvistaa korren tyveä, että erinomainen ratkaisu ollut. Joo. Oikeastaan mulla olisikin sulle kysymys, että mitäs mä tälle sitten seuraavaksi annan esimerkiksi tautiaineeksi, kun sen ajankohta tulee? Mitäs sulla on repertuaarissa? No mulla on oikeastaan vähän niin kuin kaikki teidän aineet löytyy repertuaarista, mutta siellä on niin kuin Priaxorin Powerpack esimerkiksi, sitten on sun lippiksessä lukevan palaija ja sitten on Revytrexiä. No joo, erittäin hyviä vaihtoehtoja sinällään kaikki. Sanotaan, että Priaxorin Powerpack, minkä mainitsit, niin se on semmoinen resistenssien hallintapakkaus vehnälle kattavampi kuin pelkkä Priaxori. Pelkkä Priaxori, sitä voi käyttää yksinään ohralla ja se on erittäin tehokas ratkaisu ja kustannustehokas, antaa pitkän suojaajan ja liikkuu kohti uutta kasvua. Sitten mainitsit Revytrexin, se on kokonaisvaltainen. Siinä on kanssa hyvin liikkuvat tehoaineet kohti uutta kasvua ja takaa pitkän suojaajan. Ei tarvitse tankkiseoksia, sikäli simppeli. Ja Balaija on tähän kauteen lanseerattu uusi tuote ja se sopii kanssa kaikille viljoille, mutta se mikä on merkittävä poikkeus on se, että sitä voi käyttää sitten pohjavesialueella. Mutta tässä tapauksessa, kun ei ole kysymys pohjavesialueesta, niin
silloin ehkä enemmän käyttäisin sitä vaikka vehnällä. Että valinta periaatteessa Priaxorin ja Revytrexin väliltä sitten. Okei. No, mä voin vielä kiusata tällä aiheella siinä vaiheessa, kun se tulee ajankohtaiseksi, niin mä soittelen sulle. Joo, katsotaan mikä on tilanne. Vinkkinä kasvinsuojeluaineseoksia varten. Aina kun sekoitetaan enemmän kuin 2 tuotetta keskenään, niin on hyvä tehdä tällainen ämpärikoe. Eli mullakin on menossa tässä 6 tuotetta seuraavalle ruiskutukselle. Ja sen takia mulla on pikkusen ämpärissä vettä pohjalla. Ja mä sekoitan kaikkia tuotteita pienen määrän tuohon ämpäriin. Ja siitä tulee aika väkeväkin seos, eli konsentraatio on aika korkea. Ja silloin mä näen, että jos ne sakkaa keskenään, niin mä tiedän, että mä en tee tällaista seosta. Se ei kuitenkaan kerro sitä, että kun mennään tuonne pellolle, että kuinka ne siellä toimii, että nyt on niin optimaaliset olosuhteet esimerkiksi, että rikkakasveilla ja satokasveilla on hyvin ohuet vahakerrokset ja nyt on saatu pienemmilläkin seoksilla ja pelkästään yhdenkin tuotteen ruiskuttamalla niin jonkunlaisia viotuksia aikaan tuonne peltoon. Eli sitä se ei kerro, mutta ainakin tiedetään, että se tulee varmasti tuolta ruiskusta pihalle. Herne on hyvässä kasvussa. Samoin täällä herneen alla kasvaa kumina. Mutta sitten kääntöpuolena myöskin rikat on hyvässä kasvussa ja niitä on yllättävän paljon. Samoin täällä pellossa kasvaa jonkun verran sellaisia rikkakasveja, mihin ei saada tehoa, kuten ohdaketta. Ja sitten on aina puhuttu, että erikoiskasviaineilla saunakukat ei saisi olla euron kolikkoa suurempia ja niitäkin täällä jonkun verran löytyy. Saa nähdä kuinka puree ja miltä tää pelto näyttää sitten ruiskutuksen jälkeen. Joo, nyt ollaan tosiaan täällä hernepellossa. Tämähän on lähtenyt kyllä hienosti kehittymään, että täällä löytyy myös jotain tuolla juuressakin. Joo, siellä on tosiaan kumina kasvamassa täällä alla. Että tää pelto on kyllä lähtökohtaisesti tehty niin kuin herneen ehdoilla, mutta siinä mä laitoin samassa yhteydessä menee kuminaa tänne. Ja mä oon tykännyt yleisestikin ottaen, että niin herne, härkäpapu kuin kumina niin on hyviä tässä niin kuin viljatilan kierrossa. Ja sitten se esimerkiksi siemenviljelytilalla niin se katkaisee paitsi tautipainetta, niin sitten myöskin niin esikasvipainetta sitten, että silleen hyviä kasveja. Oletko tehnyt mitä käsittelyitä tähän mennessä? Mä oon rikkakäsittelyn tehnyt Phoenix Lentagran seoksella ja se on toiminut ihan kohtuu hyvin, mitä tässä nähdään, että vähän kuminan lehdenkärjet on kellastunut, mutta ei ole tappanut niitä ja herne ei ole ehkä korkeintaan vähän vaalentunut. Joo. Hyvälle näyttää. Kyllä. Kiireisen ruiskutusviikon päätteessä koitti sateinen päivä ja sehän tietää yhtä kuin lepoa. Niinpä mäkin lähden ansaituille unille. Nähdään taas ensi kerralla. Moi!